ymmärrän. Kyllä, kun mä perustin Dynaset Oy, niin ehdoton asia oli, että me ollaan luotettava yritys, me hoidetaan kaikki verot, maksut, ollaan niin kuin hyvin yhteiskuntakelpoinen ja tämmöinen asiallinen, tunnollinen yritys. No siitähän nyt taitaa tulla syksyllä 22 vuotta. Kaiken kaikkiaan 27,5 vuotta yhteenlaskettuna. Aloitin Dynasetilla 2008 vuonna. Ja jolle mä väärin muista, olin työntekijä numero 35. Jos mietitään mun ensimmäinen kosketus Dynasettiin työmielessä, niin mulla on ollut mä oon siis leikannut pienenä rättejä, mitä on tuolla tuotannossa. Mä oon leikannut niitä ja myynyt kappalehinnalla Dynasetille. En ehkä ihan virallisesti, mutta ainakaan. Silloinen liikevaihto taisi olla 6,5 miljoonaa euroa, että yritys on kohtuullisesti kasvanut. Neliöt on lisääntynyt, kasvua on tullut joka vuosi. No sehän oli enemmän voisi sanoa tämmöinen käsityöpaja kuin tehdas. Minulla ei ollut kirjoituskonetta firmassa, niin minä käytin teleksia puhtaaksi kirjoittajana niin, että mä ruutupaperille kirjoitin tarjouksen ja soitin teleksipalveluun ja sitten sanelin sinne, niin nehän kirjoitti sen siellä puhtaaksi ja se lähti asiakkaalle. Suurimpia muutoksia näin tuotantojohtajana tuotannon puolelta on ollut kyllä ihan niin kuin kokonaisuudessaan layout, sen pyörittäminen. Ehkä isoimpana muutoksena on myös tuo Blue Hydraulics-tuotesarja tai se silloin kun tehtiin se iso tuotemuutos. Ja nyt kun katsoimme koko tuoteperhettä, niin nehän on tosi yhtenäisen näköisiä ja kaikki näyttää tosi hienolta. Sen lisäksi, että ne on vielä tosi hyviä tuotteita. Ei me ihan kauheasti ole kyselty, mitä saa tehdä ja mitä ei, että rohkeasti menty eteenpäin. Aika rohkeasti ollaan uusia tuotteita lanseerattu ja maailmalla paljon käydään aktiivisesti messuilla. Kaikkien vuosien aikana tykännyt kovasti siitä, että meillä on täällä semmoinen rento ja rempsee tekemisen meininki. Ja se, että tartutaan ja viedään asioita eteenpäin. Tilanteeseen tartutaan heti ja ne toimenpiteet tehdään heti. No varmasti se yhdessä tekeminen täällä on tosi isossa osassa, mikä näkyy meidän niin kuin arjessa koko ajan. Yksi semmoinen todella vaikuttava oli luonnollisesti ISO 9001 laatujärjestelmä, jonka myötä oikeasti myös asiakkaille päästiin todentaan, että miten laadukkaasti Dynasetilla kaikki tehdään. No just se rohkeus, että uskalletaan tehdä asioita, mitä muut ei tee, uskalletaan toimia vähän eri tavalla. Se on myös sitä rohkeutta. Ja Opettaa paljon. Ei arastella mitään. Rohkeasti vaan, vaikka vähän tuntematontakin kohti. Meillä on hyvä suunnitteluosasto ja hyvä myyntiosasto ja tehokas markkinointi. Rohkeus se on varmasti se tärkein. Ollaan nopeita reagoimaan asioihin ja tehdään nopeita, rohkeita päätöksiä. Väillä tarvitaan rohkeutta, kun tehdään jotain hienoa. Kyllähän 40 vuodessa on tapahtunut aivan uskomattoman paljon asioita. Ai vielä tästä 40 vuotta eteenpäin, että mistä olisi vielä tunnettu? 40 vuoden päästä, niin kyllä mä uskoisin ja toivoisin, että meidät tunnetaan hyvästä kumppanuudesta. Mä haluaisin, että se on edelleenkin maailman johtava tuotteiden tekijä. Edelleen maailman ykkönen. Henkilökohtaisesti olisi kiva, kun säilyisi perheyhtiönä. Ilman muuta toivon, että tämä pysyy asiallisena perheyrityksenä. Niin Sitä kun jatketaan vielä seuraavat 40 vuotta, niin me ollaan aika pitkällä. Oltaisiin hyvä kumppani meidän asiakkaille ja muille sidosryhmille, mutta sitten myöskin sille henkilöstölle. Hienoa, mutta alussahan me vasta ollaan.